semmosia pepperonipötköjä, mitä myytiin joskus kaupalla. Olisikohan nääkin varmaan semmonen 5 senttaa takia. Vitsi mä muistan, mä sain joskus kun mä olin jotain siis toimittanut hirveen rouva semmosesta pepperonipötköstä, kun mä luulin, että se oli jotain semmoista tulista salmiakkijuttua tai jotain. Mä ostin semmoset, että se oli jotain vittu, jotain makkarua sellainen ehtynyt. Mikä sen nimi oli? Pepperoni. Vihreä punainen semmonen. Ai niin joo, ne tuli. Doktori. Ei, ne oli ne jääjutut, ne doktorit. Doktori. Mistä on siitä paljon jääjuttuja? Ne jääjutut oli niin. Mun muodin saaminen. Se oli kyllä pepperoni. Mun mielestä se tuli hyvä pepperoni. Se oli punainen ja vihreä. Mä oon jotenkin niin pienen, että mä en hippannut sitä. Sitten oli sikakivaa, kun myytiin niitä tikkareita, missä on semmoista salmiakkijauhetta mukana. Jaa, Mä niin. siitä pelkästään salmiakkijauhetta semmoisessa vitullisessa pötkössä. Ja sit niitä juttuja. Ne jotka on poksu suussa. Ne pikkes. No. Se tästä valkosipuli vaan tänne pannulle. Kyllä näyttää aika hyvä, kun ne näyttää sipulia tänään vitun paistia. Mistä tikkareista ja kaikista tuollaisista? Oma kansi. Ne mistä poksu oli ihan vitun. Joo, ne oli vitu sikkeä. Oli hyviä. Se tikkari pikkusen. Ei oo lusikkaa. Otas sit vaan sillä Sitten mä vastaan. muistan, kun oli just niitä jauhejuttuja. Sitten kun oli pakko vetää niitä nenää, niin nenät aivot räjähtää. Loppupäin käy. Nyt tulee hyvin vähän näistä.